Digitaalinen kansalaistiedekeskus on Jyväskylän yliopiston monitieteellinen kokonaisuus. Kehitämme uudenlaisia digitaalisia työkaluja, joiden avulla jokainen voi osallistua tieteen tekemiseen. Keskuksen mobiilisovellusalustaa käytetään luonnontieteilijän, ihmistieteilijän, kasvatustieteilijän sekä terveystieteilijän tutkimushankkeissa. Tutkimme luontokokemuksia, luontokadon syitä, ihmisten liikkumista ja terveyttä sekä lasten oppimista ja hyvinvointia. Keskuksen sovelluksilla voit saada tietoa esimerkiksi omasta toimintakyvystäsi, oppia pihapiirin linnuista ja syventää luontosuhdettasi, osallistuen samalla tutkimustiedon tuottamiseen. Mobiilisovellusten lisäksi järjestämme kansalaistieteen lähdetapahtumia Jyväskylän yliopiston kirjastorakennuslähteessä. Teemme myös yhteistyötä koulujen kanssa eri puolilla Suomea. Olen Annia Raulooma ja työskentelen digitaalisen kansalaistiedekeskuksen koordinaattorina. Tervetuloa tutkijoiden yöhön tutustumaan, miten jokainen voi osallistua kansalaistieteen tekemiseen.